No niin, nyt ollaan paikan päällä. Fillari jää siihen odottaa hetkeksi. Siihen. Ja taas vähän juomaa. Että jaksetaan. Että jaksetaan kävellä. Ja tonne olisi tarkoitus nyt yrittää kävellä tonne ylös. Lähdetään talsimaan ja katsotaan kuinka meitsin käy. Vähän tossa kun tulin, niin vähän kengät kastu tuolla. Tuolla kun on satanut, niin on märkää tuolla. Niin nää vähän tosta kastu nyt. Sukat vähän kastu, mutta ei voi mitään. Olisiko tuolta päässyt paremmin sitten vai onks tässä sitten onks tää pienempi mäki tässä vai onks tässä kaksi mäkeä? Kaksi hyppyrimäkeä vai mitä tässä on? On. Mun mielestä tässä on kaksi. Onko tässä enemmän näitä hyppytornia? Että mitäs tossa sanotaan? Rinne on suljettu tai jotain, että tonne ei pääses kattoon. Tänne ei pääses kattoon. Käydään nyt kattoon ensiksi tääkin tästä sitten. Suljettu, ettei pääse kattoon tonne ylös. Nyt mennään tähän. Joo, tää on mäki. Kyllä, tästä voisitte suksilla vetästä tästä talvella sitten. Sinne pikkumäkeen sitten vaiku. Hyppäämään niin pirusti tohon mäkeen. Ei kun tonne leiskauttaa sitten vaan. Joo, tämmönen pikkumäki tää on. Tää on sitten tämmönen hyppy. Nää on vain mäkihyppyä varten tarkoitettu. Mutta ei meikäläinen hypi täällä, vaan tuli vaan kattoo nää paikat, minkälainen tää on. Minkälainen mäkihyppy on. Niin nyt se näkee sitten, kun Hervannassa nää on tällä kertaa, niin on nähty nää sitten, nää hyppytornit sitten. Sitten on nähty nämä. Ainakin tämä yksi tässä. Mennään kattoon seuraavaa. Tässä oli tää ensin pienempi mäkihyppy, mäki, ja mennään sitten kattoon sitä. Onks tuolla sitten pusikossa vai missä on sitten toinen? Tuolla jossakin on toinen. Tossa näyttää. Mennään yli nyt tähän näin. Vai onks toi sitten pienempi mäki tuolla? Joo, tällaiset mäet täällä. Joo, en lähde käveleen tonne alas. Täällä on jotain syötykkiä ja tämmöstä. Ei tässä sen kummempaa. Miltäs se näyttää? Miltäs tää näyttää täältä? Ei tänne yli pitää vaan mennä, niin päästään kattoon, miltä se täältä näyttää sitten. Aika hurja, kun tohon menis seisoo jo. Sitten lähtis laskee. Voisi olla kyllä ketärät ojollaan tuolla ja ihan solmussa, kun lähtis hyppää. Ei meikäläisestä ainakaan mäkihyppääjakso oo. Tämmöstä. Joo, ei muuta kuin tämmöstä. Katsotaan sitten vähän tota isompaa mäkeä, miltä se näyttää. Pitäisikö mennä kattoon? Joo, lähdetään kattelemaan. Tässä oli tämmönen pienempi mäki näin.